Mä ikinä tuunkaan. Mä oon nyt mielessäni katsonut, että se on 3 metriä. Joo. Jos mä en ole varma, tai jos mä oon harjoituskierroksella, niin mä käyn tekemässä näin 1, 2, 3, 4. Kohtuullisen hyvää arvoa. 3 metriä. Sen jälkeen visuaalisesti on helpompaa, kun menee tarpeeksi kauas tänne pallon alapuolelle. Nythän ei ole epäselvää, että täällä on alapuoli ja tuolla on yläpuoli, eikö niin? Tarpeeksi kauas mun henkilökohtainen tapa on tehdä niin, että mä etin sen midpointin silmilläni ja kun mä täältä kävelen kohti sitä midpointia, niin mä pidän katseen siinä, en missään muulla. Okei? Hei, kysymys nyt tässä vaiheessa. Siis tässä, nyt kun sä otit tän visuaalisen homman mukaan, niin sä käytät sitä vain sen midpointin hakemiseen. Vain. Niin. Vain. Siis se on niinku ainut, missä on niinku mitään visuaalista, pois lukien se tähtäyshetki. Niin. Okei? Katse on midpointissa, mä kävelen siihen. Pyrin löytämään sen linja mahdollisimman vähillä säädöillä. Noin. Sitten kentällä mulla olisi chartti taskussa. Kaivan sen esille. Stimp 7, 3, 90 astetta, 25 senttiä chartti tasku. Sen jälkeen mä otan taskusta jonkun merkin. Kupsaan pallon jos tarvitaan, sitten mä hahmotan tuolta, että tuolla on 25 senttiä noin. Asetan tähtäyslinja. Siinä. Katon mailalla, että se on suurin piirtein kohdallaan. Otan merkin pois. Pallolle teen pari harjoituslinjaa. Tähtään. Ei! Oli hyvä demonstraatio. Oli. Oli hyvä.